Hyvää päivää. Jos olet seurannut näitä mun retkiä vähänkään pidempään, niin tiedätkin, että mulla on aika kova viehtymys tämmöisiin niin sanottuihin piilopirtteihin ja muihin tämmöisiin niin kuin paikkoihin, mitä ihmiset on joskus aikanaan rakentanut metsään selkeästi vähän niin kuin sillä ajatuksella, että se on semmoinen oma pikku piilopaikka jossain syrjäisessä kohteessa. Ja monenlaisia tämmöisiä viritelmiä onkin tullut löydettyä vuosien varrella. Suurin osa niistä on ollut ihan vaan semmoisia pressulaavuja ja usein ne on ollut tosi siivottomia paikkoja, että sinne on vaan jätetty kaikki sitten lahoamaan sinne metsään, mutta jotkut niistä, mitä mä oon löytänyt, niin ne on ollut kyllä tosi hienoja ja selkeästi niin kuin hyvällä maulla tehtyjä paikkoja. Ja niitä on joka tapauksessa aina ollut aika jännä niin kuin löytää ja käydä tutkimassa, oli ne sitten minkälaisia hyvänsä. Ja ne on yleensä niin kuin semmoisia unohdettuja paikkoja, että ei niissä kukaan enää käyttää, jos käykin niin ihan satunnaisesti ja sillä lailla, että siinä ei mitään haittaa kenellekään tapahdu, vaikka niitä käy vähän katsomassa siellä ja tutkimassa ja näin. Mä oon tällä hetkellä nyt Hyvinkäällä Kytä-Usmin retkeilyalueella ja sain tuossa joku aika sitten tietooni, että tällä alueella on semmoinen aika vanha piilopirtti, semmoinen joku hirsimökki, mikä on niin kuin karttaan merkkaamaton paikka metsässä ja mä haluan nähdä minkälainen se on ja mennään tutkimaan sitä. Mulla on tuossa yöpymiskamat, mulla on lumikengät, sauvat. Mä ajattelin, että mennään tuosta maaston läpi aika lailla suoralla linjalla sinne kohteeseen. Suunnilleen 1,5 kilometriä olisi matkaa tästä. Tervetuloa mukaan reissuun. Nyt on muutama aste pakkasta ja lumiolosuhteet on oikein hyvät. Hanki on kivikova. Lumikenkien kanssa pysyy aika varmasti kyllä tuossa hangen pinnalla. Näin menomatkalla, mutta sitten illalla menee plussalle ja huomenna on pari astetta plussaa ja saa nähdä sitten, että meneekö ihan sohjossa kahlaamiseksi sitten huomenna, mutta toivottavasti ei ja joka tapauksessa matka ei ole pitkä. No on se aika raskas kulkunen toi lumi, että tuossa on tommonen jääkansi tuossa hangen päällä ja kenkä menee siitä läpi ja sitten se jää vähän niin kuin sinne jääkannen alle, että se pitää aina nyppästä sieltä ylös, niin tekee vähän niin kuin tuplamäärän töitä kulkiessaan, mutta ei se mitään. Mä haluan kumminkin nähdä ton maaston tuossa välissä, niin mä menen aika lailla suoralla linjalla ja tosta ja katsoo huomenna sitten, että tulisiko jotain helpompaa reittiä pois, että sinne menee kyllä polkureitti melko lähelle. Hirvi on tullut samaa reittiä. Ihan hyvä reitti siis.
Olipas se raskas taival, voi veljet. Mutta tunteepahan ainakin olevansa elossa, kun sydän hakkaa kurkussa koko ajan. Nyt on koko vuoden kardiotreenit kyllä mun osaltani tehty. Nyt aletaan olla myös lähellä sitten sitä kohdetta. Mähän en siis tarkalleen tiedä missä se on, mutta sillä main aletaan olla ja nyt pitää vielä nousta tonne viereiselle kalliolle tohon ja etsiä sitten se rakennus. No niin, näyttäydy, salapaikka. On kyllä hieno ja hienolla paikalla. Katsotaan kohta tarkemmin, mun pitää vaan laittaa ensin kerroksia takas päälle. Nyt alkaa niinku kylmettyä tosi nopeasti, kun on ihan hikinen. Kestääköhän tää penkki istua? Toivottavasti. Joo. On kyllä mukava paikka, järvi tuossa edessä ja täällä kallion päällä pieni möksä. Tässä on jonkun verran jälkiä, että täällä on kyllä käyntiä jonkun verran ja tuolta takaa, tuolta mettästä tuli niin kuin jonkunmoinen polkujälki, lumeen tallattu jälki, että paikalliset varmaan tietää tämän paikan aika hyvin. Ei täällä mitenkään ihan mahdottomasti ole käyty siis nyt talvella jäljistä päätellen, mutta jonkun verran kumminkin. Joo, totuuden hetki, katsotaan sisälle sitten. Oho. Vähän on matala maja. Tämmöisethän on aina tietysti sen niin kuin lämpötaloudenkin takia pieniä ja tietysti myös sen takia varmasti, että on helpompi rakentaa pieni mökki kuin joku lukaali, mutta kyllä täällä on ihan hyvä istumakorkeus niin kuin meikäläisen mittaisellekin ihmiselle ja valtavan paksu tämmöinen kurkihirsi on tässä keskellä. Ei täällä niin kuin edes haise mitenkään erityisen pahalle, vähän semmoiselle vanhalle torpalle tietysti ja on täällä aika niin kuin törkystä lattialla, mutta ei täällä nyt varmaan sinällään mikään niin kuin estäisi nukkumasta, mutta ehkä mä kuitenkin laitan riipparin tonne pihalle. Joo, tää on oikein asiallisesti kyllä tehty aikanaan, että kunnon paksua hirttä ja hirsien välit on tilkitty ja kaikkea. Ja kunnon tommonen iso kamina tuotu. Se on kylläkin nykyään niin varmaan enemmän niin kuin ruostetta kuin terästä, että on muuttanut olomuotoa aikojen saatossa ja luukku puuttuu ja piippu näyttää huonolta ja sillä, että en laittaisi mitään tulta kyllä tohon pömpeliin enää
Tai siinä on varmaan aika iso riski, että se savuttaa sisälle tai polttaa koko mökin pois. Mutta sinällään tämä hirsikehikkohan on aika niin kuin mainiossakin kunnossa vielä. Joo, hieno mökki ja sympaattinen paikka. Tämä on todella hyvällä maulla valittu tämä sijainti. Tämä on täällä kallion päällä. Tämä on varmasti kesällä just sopivasti semmoinen niin kuin puolivarjoisa paikka. Ja sitten hyttysiä saattaa olla vähän vähemmän kuin muualla, kun tämä on kuitenkin aika ylhäällä kalliolla. Niin tämä on hiukan tuulisempi varmasti kuin tuolla nuo alemmat maaston osat. Ja toi mökkihän on aivan huikea, että nämä ihmiset on kyllä tiennyt, mitä ne niin kuin on tehnyt silloin aikanaan. Ja no mistään luvallisuudesta en tiedä, onko keneltäkään kysytty yhtään mitään, kun tämmöinen on tehty, mutta tämäkin on kumminkin jollain tapaa niin kuin meidän kulttuuria, että en mä nyt ainakaan lähtisi kyllä tuomitsemaan millään lailla. Tämähän on ihan siis tosi hieno ja todella hyvällä maulla tehty. Mä otin makuualustan mukaan siltä varalta, että jos mä haluankin nukkua tuossa sisällä, mutta on se nyt sen verran törkynen kuitenkin ja semmoinen, että en mä taida siinä yrittää nukkua, että mä yritin silloin 2-3 vuotta sitten Kaldorfissa nukkua semmoisessa käytöstä poistetussa semmoisessa homeisessa kammissa ja mä nousin keskellä yötä sieltä sitten pystyttämään telttaa, että ei ollut kauhean semmoinen hyvä kokemus se. Lepakko lähti kammista, kun mä menin sisälle, ei täällä vaan siis siellä Kaldorfissa. Joo, mä laitan riippumaton tähän rinteeseen johonkin. Sieltä on vissiin tulossa jotakin räntää pitkin yötä, niin täytyy laittaa tarppi sillä lailla, että se varmasti kestää sitten sen märän lumikuorman. Vaikka ainahan se kai pitäisi laittaa hyvin, mutta joskus on tullut jätettyä vähän hepposemmatkin kiinnitykset. Eiköhän tossa nyt yhden yön pärjää. Jahas, kello on 7:30. Mä oon taas kadottanut ajantajuni ja saanut aikaa kulumaan sillai lupsakasti tässä. Kohtahan sitä voi mennä lämmittelemään riippumattoon ja sitten pikkuhiljaa nukahtaa sinne. Mä tein ruoankin tossa jo. Tein tämmösen makkarakeiton. Mä laitoin tähän semmoista kasvissekoitusta, missä on parsakaalia ja porkkanaa. Sitten tietysti makkaraa. Pari tuoretta jalapenoa. Lihalientä, semmonen fondi ja sitten koskenlaskija juustoa. Todella hyvää. Mä aloin miettimään mökin ikää, että jos se on 80-luvulla rakennettu tosiaan, niin sehän voi olla niin kuin 40 vuotta vanha tai vähän ylikin. Ja mä mietin, että siinä on varmaan monet mukavat illat ja yöt vietetty vuosikymmenten aikana ja jotenkin hieno juttu, että se on säilynyt tossa ja sillä tavalla.
Tämä alue tässä ympärilläkin on saattanut muuttua semmoisessa ajassa jo vaikka kuinka paljon, että tiedän minkälainen on mahtanut olla sitten tämä metsä silloin kun toi mökki on rakennettu, että onko ollut vielä joku niin kuin isompi, yhtenäisempi metsäalue ja näin. Joo, ihan mielenkiintoista kyllä. Nyt mä oon ihan poikki, että rupean kyllä nukkumaan. Hyvää yötä. Huomenta. Sateet tuli vissiin pelkästään vetenä, tai ainakin suurimman osan yötä. Aina välillä havahduin siihen ääneen, kun vettä tiputteli tarpille. Nyt on vähän tämmönen nuhjuinen aamu täällä metsässä, että on tämmönen märkä talvimetsä. Ei ihan ideaali tilanne. Mä harkitsin jopa tossa, että tekisikö semmoisen nopean poistumisen, että laittaisi vaan kamat kasaan ja lähtisi johonkin huoltoasemalle kahville. Toisaalta nyt on kyllä hyvin lämmin, että ei tässä mitään ongelmaa ole aikaa viettäessä, että voisi vaikka istua tässä hetken ja ihmetellä. Tarpin alla on kuivaa, vaikka taitaa vielä muuten vähän tihuttaa vettä, vai onko toi vaan niin sumunen jotenkin toi ilma, että siinä on semmoinen kosteus mukana, en tiedä, mutta puista tippuu kyllä jatkuvasti vettä. Omalla tavallaan ihan hienon näköinen tämmönenkin niinku vähän sumuinen metsä ja tämmönen nuhjuinen. Mutta nyt toi sade taisi tauota kokonaan, niin mä menen kyllä laittamaan kamat kasaan tässä kohtaa ja lähden liikkeelle. Mä kuulin tämän majan olemassaolosta ihan sattumalta toiselta retkeilijältä, kun istuttiin nuotiolla ja paistettiin makkaroita siinä. Mä tietysti innostuin heti ja laitoin asian korvan taakse. Niinhän se usein menee, että jos ahkerasti liikkuu retkillä ja välillä tapaa muitakin kulkijoita, niin voi kuulla mielenkiintoisia asioita ja saada hyviä vinkkejä uusista, kiinnostavista kohteista. Mä kuulin myös, että tämä kyseinen maja olisi tehty 80-luvulla, tai ainakin ollut jo olemassa 80-luvulla, mutta mitään selkeää tarinaa tämän mökin historiasta mulla ei ole tiedossa. Eihän sitä tiedä, vaikka tarina avautuisi lisää vielä tulevaisuudessa, kun taas tapaa uusia kulkijoita. Mun sisäinen pikkupoikani herää saman tien, kun jotain tämmöistä vähän jännittävämpää tutkittavaa on tiedossa. Ja se on aina hieno fiilis, kun sulloo kamat reppuun ja lähtee paikan päälle katsomaan, mistä on kyse. Mutta tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Moikka! Hei hei, salaperäinen autiomaja. Oli todella hauska käydä. Hieno paikka.